Ja mä seisoin siinä. Mikä se oli tämä? Otan videokuva. Tuleeko auto-omistaja kuva? Ei. Miksi ei? No, mullahan on tämmönen nahka. No sullahan sä passat siihen niinku nyrkkisilmään. Noniin. Vuoden kuva, sä sitten pärjää. Saat vuoden kuvan täysin jonkun. Suomen ainoa nahkalla päällystetyn auton omistaja seisoo tässä. Ehkä maailmankin ainut nahkalla päällystetty auto. Saattaa olla. Milloin tää auto tuli valmiiksi? Ei se ole vieläkään. Se ei koskaan. Mutta siis tämä päällystystyön osa. Milloinhan minä sen päällystin? Ape! Milloin minä laitan tuon auton nahka päälle? Olisiko puolitoista vuotta? Niin. Se kestää kumminkin vedet ja sateet. Niin, aina kun korjaa. Kyllä se sen verran pitää aina väliin. Kauanko meni aikaa tuon päällystämiseen? Kuukausi. Ja siellä on sisälläkin osittain. Suuri osa. Joo, ja sitten tää ylhäällä täällä on aurinkopaneeli. Niin. Se on nyt tämmönen nykyaikainen härpäke. Niin, pitää se nykyaikainen. Jotakin olla, joo. No niin, nyt mä käyn läpi tämä auto. On siellä nuo. Onhan sulta jäänyt nämä, kato, laittamatta nahkalla nuo. Mutta, niin ritilät. Mutta voiko niitä peittääkään? Ei. Voi sen, kyllä mulla on suunnitelma, siinä pitäisi... Elikkä tämmöstä nahkaa. Niin, se jää auki. Niin, että ne jää auki. Mä en sitä ole huomannut, että tuo nahka pitäisi väliin niin etuuksia. Se pitäisi hiiua tuo alumiini, siinä on happua, se ei tarvitse. Se piti panna... Joo, tätä ei tarvitse. Ja sieltä ei. Mutta takaosamalla siinä on tommonen markiisin tapainen tossa. Kukaan ei tiennyt mitä meistä tulee. Ei ollut pressureja, lähin koulureissulle. Luotettu ystävä, kulmillaan tää kundi oli. Mut on myös toisille julmia nää juniorit. Asettuu paineet, status ja maine. Pikku jäävät sisältä vasta rakennusvaihees. Kun aina voimat ei riittänyt mulla. Nää sanat mun ois pitänyt kuulla. Ne on nähnyt vaan. Nahkaa on täältäkin. Sisusta. Tämmönen auto. Päätämme lähetyksen tämän nahka-auton luota sitten niinku tähän. Nyt tekin olette ystykset nähnyt sitten maailman ainoan nahka-auton. Ei kun nahalla päällystetyn auton. Kiitos, kuulemiin.